Jäähallikalla, johon on varta vasten rakennettu tämmönen minimaalinen skeittipuisto. Kaikki ne härveleineen, jossa nämä pienet tulevat ammattilaiset voi duunaa sitä samaa, mitä ammattilaiset duunaa jo sisällä. Tää on varta vasten rakennettu skeitin SM:iä varten ja toivon mukaan näitä sitten tämän kisan jälkeen ilmestyy ympäri Suomen maata ja kaupunkeja, että pikkujanut pääsee veivaan, koska täältä se lähtee, jostain on aloitettava. Mitä te oikein duunatte tää? Hengaatte vaan vai vedätte sitten jotain trikkiä? No me vedetään oikein trikkejä ja sitten me hengataan täällä. Niin täällä on siisti skeittaa. Oot sä ottanut osaa tonne skabaan? En oo. Aiot sä ottaa joskus tulevaisuudessa? Ehkä ensi vuonna. Ensi vuonna jo? Niin. Totta kai. No kauan sä oot ollut tää? Oot sä ollut koko viikonloppu? On. Onko se ollut siistiä? On. Oot ostanut mitään? On. Mitä? Tän lauan. Oho. Ja heti noin kulunut. Mitä sä oikein duunaat sillä? Skeittaa. Mikä on teidän niin lempitrikki? Että heittäkää jotain termejä, mitä te duunaatte. No Olle on kyllä aika kova sana. Se on kova sana. Joo. Onko se? Joo, Indi. Tästä no. Onko se Indi Ollie? Joo. Mikä on Ollie? No, mä voidaan näyttää. Sä hyppäät niinku dekillä ylöspäin. Toi on Ollie. Siinä on toinen Ollie. Ja kolmas Ollie. Elikkä tää on niinku rullalautailun perustemppu, eikö se oo? Joo. Minkä takia te rullalautailette? No, se on cooli. Just hienoa. Just hienoa ja coolia. Saaks siitä tyttöjä? No, en mä tiedä. Ei oo vielä tullut saatu. Heitä jotain sanoja, mitä käytätte esimerkiksi streetillä. No tämmösiä ihan perus on nää hänkkärit ja... Mikäs se on? Hänkkäri on semmonen... Se on vähän niinku alamäkeen menevä semmonen vaakarauta, mikä on aika kohtalaisen paha yleensä. Okei. Sit muita? No letke on vähän vastaava kuin hänkkäri, mutta se on yleensä semmonen luonnollinen, esimerkiksi jossain virastotaloilla sun muilla. Mä oon Jimi Takkinen. Mitä? Jimi Pääkallo? Joo. Jimi Pääkallo, kauan sä oot skedennyt? Mä aloitin viime kesänä. Viime kesänä, eli et juuri ollenkaan. Oot se kova vetää? No, ihan suht kova. Vedät sä meille jonkun tempun? Okei. Mistä vedät? Noista nelosista. Vedä nelosesta. Tässä vaiheessa yleisö huutaa. Ja yleisö huutaa. Okei, yleisökin on ihan perässä. No nyt tulee Jimi. Nyt tulee Jimi. Tsekkaa toi vauhti, kontrolli. Oi. Täydellistä. Jimi, onko sulla jotain sanottavaa muille lautailijoille? Harjoitelkaa. Ostaa lautaa, skeittaa, aloittaa. Vetä Ollia. Niin. Harjoitella paljon. Ei saa lannistua, jos joku ei heti onnistu. Nimenomaan, tsemppi. Medic. Me ollaan täällä nyt niinku hallin syövereissä, täällä mihin joka jätkä ihka oikea skeittari aina välillä päätyy. Kerro mitä tapahtuu. Mä vaan drop-innasin verttirampista ja sit kun mä käännyin, niin se lähti alta ja käsi jäi. Käsi jäi, siis sä olit vertillä vai? Joo, vertillä droppasin sieltä ylhäältä ja yhtäkkiä lähti alta ja ei sit siihen käsi meni. Sä vedät vertillä, onko sun syndit päällä? Ei, mä vaan kokeilin vaan, että en mä niinku vedä verttiä sillä. Sä oot enemmän niinku katujätkiä. No joo. Joo, oppia raantien kautta. No, onks kipeä? No kyllä tää käsi on aika kipeä. Kysytään itse asiantuntijalta, miltä vaikuttaa. Tuleeko tästä enää kalua vai tuleeko siitä yksikätinen rumpali Def Leppardiin? Kyllä sitä kalua tulee vielä, ei se ole kuin lihasta vähän kipeänä. Oot sä kämmännyt useasti silleen, että sua on sattunut johon? No jalka murtui viime kesänä. Menikö pahasti? Se sääriluu poikkesi kahdessa kohtaa. Tapahtuuko tällaista yleensä useamminkin? En mä tiedä, aina väliin. Elikkä skeittaaminen on hengenvaarallinen laji? No ei välttämättä. Sä suosittelisit sitä kuitenkin esimerkiksi äidille? No, en mä äidille. Mut frendeille? Joo. No onks teille sattunut koskaan mitään? Ei oo paljon. Ei. Ei yhtään mitään? No jotain pientä kuitenkin. Asfaltti ihottomaan. Joo. No, näytäs vähän. Aika hyvä. Paljon esimerkiksi tähän päivään mennessä on käynyt jengiä täällä puuduttamassa itsensä. 20. Ja vammaton. Niin pientä haavaa valtaosa. Ei oo mitään niinku solisluita katki tai polvilumpioita irti tai jotain muuta tämmöstä siistiä. Ei mitään isompaa ole ollut. Alright. Mut mitäs tästä opitaan?
No ei vedetä verttiin noin hurjasti. What's we gonna see in the big air competition? You gonna take it home? I hope so, yeah. We have Adil and Renton and King here as well. I think Adil is a very good skater. He goes very high too. Philosophy of skateboarding, skate as fast as you can, as long as you can, and as big as you can while you can. Well, in Australia, we've got a pretty strong surfing culture. We live on the beach and a lot of people surf, so when skateboarding came out, it was very, very popular because it was accepted straight away as an actual sport, not just a fad or a trend. And a lot of the councils have built lots of crazy concrete parks all over the place, and you can go from city to city to city, all in really good weather, skating all these crazy parks. So it's a lot of fun skating in Australia, and it's a pretty good level. But I guess there's not too much money in it, which is good because it keeps it all fun where I'm from, which is good. How many years have you been skating? About 12 years, about 7 years professionally probably. Well, personally I think the ramp's kind of slippery, so that's the only thing that we're struggling with, you know? It's really hard to stay in control. We'll definitely do some, regardless if it's a contest or a demo, do our best. That was awesome. Huge airs, huge airs. So, how do you do it? Just pump. It's all a matter of landing close to the coping and have a really good pump, and then you try to go as high as possible. Yeah, really good feeling as well. Yeah, it is indeed. So you have to have a mental condition, you know, to go 10 meters up in the sky, do you? Yeah, you gotta try to keep it a bit mental, think about what you're doing so you don't mess up, because if you shoot off, a bit scary, you can land in a flat bottom, so it's a bit dangerous. Yuki did the best out of it. He deserved to win. He knew his best today. Yeah. But you took a hard slam down. I thought it was over. You came back. What was that? just wanting it, but physically, I took a little beating, but mentally I just want it, but it didn't hurt me that much, but it just, you know, it's not over. So now it's official. You're the Northern Christian Hosoi. Is that all right? All right, cheers. Seba, the man. Mikä on olo? Ihan jees. Tämmönen määrä, mitä täällä on porukkaa, niin kun hallitaan, niin kyllä tässä voi ruveta sanoa jo, että on ammattilainen tässä hommassa. Hyvä jengi oli. Siis mä hymyilen eniten siitä, että kuinka ihan semmosia
8-vuotiaat, jotka niinku ihan innoissaan, että se on niille niinku elämän toi skeittaaminen. Niin sitten näkee taas näitä vanhempia kundeja, jotka on sitten taas nähnyt niitä vuosien varrella ja miten ne on kehittynyt. Ja siellä on nyt osa ammattilaisena ulkomailla ja tienaa niinku elan tuossa skeittaamisesta ja niinku tämmöiset kaikki nämä jutut ja tapahtumien kehittyminen ja kaikki nämä vaikuttaa siihen hyvään fiilikseen. Kyllähän aina 10 vuotta on pitkä aika ja Best guy right here. Thanks to this guy, everything got organized. meille tämä oli totta kai suuri näytönpaikka, koska tämä on meidän Extreme Median ensimmäinen tuotanto. Et fiilis oli hyvä, kaikki on ollut tyytyväisiä, jotain pieniä viilauksia ensi vuoteen tehdään, niin tästä tulee vielä isompi. Me halutaan tänne rapin ja breakin SM tänne samaan aikaan ensi vuonna. Tämmöistä lisää street-juttua vähän skeitin ympärille, ei pelkkää skeittiä. Ja sitten ensi vuonna tehdään Pro-kisa, missä pitää olla vähintään 50 000 palkintorahaa, niin silloin me saadaan kaikki parhaat tänne ja siihen suuntaan mennään ensi vuonna. Nimi ja titteli. Timo Husa ja Eka. Suomen mestari 2000, miltä tuntuu? Hyvältä. Mikä ratmatsi? Mä en tiedä. Sä vaan voitat. Niin kai. Oikein, tsemppi. Your name and your position in this final? Pekka Ford Force number 1. Number 1, all right. That's good. So how you feeling right now? Very good. Okay. So, how do you train? I just skate. You just skate. What do you eat? Food. That's good. All right. Take care. I agree. How do you feel? Tämän vuoden voittaja Juhani Salo, kädet kiinni! Jätkät tuli ykköseksi. Fiilikset? No ihan kiva. No, en mä odottanut, että meni noin hyvä rani, mutta meni ja mä oon aika tyytyväinen. Mikä saa sut joka päivä vetää ja treenaa? No, mä syön vaan pelkkiä rehuja, se on mun salaisuus. No ei. Tää on niin siistiä hommaa, että se on vaan se niinku, siitä dikkaa vaan niin paljon, että sitä vaan haluu tehdä koko ajan. Ensi vuonna sitten tää sama uusiksi, eiks niin? Joo, kyllä. Täytyy pitää perinteitä yllä ja käydä SM:ssä aina. Finlane, thank you. Skeittauksen vuoden 2000 kuninkaalliset on kruunattu. Loistavaa meininkiä 3 päivää, yleisöennätys. Järjestäjät hoitanut hommat todella tyylikkäästi himaa. Ensi vuonna odotettavissa uusia yllätyksiä, eli nähdään vuonna 2001.